Morjesta ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden YouTube-videon pariin. Ja mulla on sanonut tämmönen juttu. Mulla on tällainen kesälomalla. Ja mun pitäisi yrittää tehdä näistä mahdollisimman monta mun kesäloman aikana. Joten pitäisi tehdä näitä. Jos mulla ei oikein mitään hajoa, milloin mun pitäisi aloittaa, milloin mä lopetan, missä järjestyksessä mä teen näin. Joten mä teen nyt näitä jotenkin. Mä vedän ainakin niinku yritän saada mahdollisimman monta niinku joka päivä niinku ainakin yhden saada. Ja täällä on juttuja aika monta. Mut mä kerron teille, mä laitan kakkososan, niin sitten näette vähän paremmin. Ja mä näytän teille tästä vähän lisää tästä jutusta. Yes, bro.